nuorempaa lupausta kehiin, eli Miro Keskitalo. Niin, Miro, Helsingin Jokereista Turun Palloseuraan. Millä mielin tulet nyt Turkuun ja pitkällä sopimuksella vieläpä, 3-vuotinen? Joo, hyvällä mielellä on tullut, että on ollut niin kuin hyvä treenata täällä ja hyvännäköistä ollut touhu. No jos ajatellaan, että niin 90-luvun puolelle mennään, niin tämä TPS-Jokerit vastakkainasettelu, niin silloin ehkä tämmöinen siirto ei välttämättä olisi ihan kauhean todennäköinen, mutta niin sä sitten nuori mies, niin ehdikö sä näkemään tätä TPS-Jokerit huippuaikaa laisinkaan? Onko sulla mitään muistoja niistä peleistä? Ei ole itsellä mitään muistoja niistä, että on kuitenkin niin nuori vielä, niin en muista sellaisia juttuja. No niin, no eihän sitten semmoista mitään, niin juttu olekaan, kun sitten Tepsin paitaa siirryt, mutta kuitenkin niin nuori mies, sulla on 3 vuotta tässä näin sopimusta aikaa, niin miten sä näkisit sitten, mikä sun vahvuudet pelaajana on ja millaisella aikataululla sulla itsellesi asettanut, että otat paikan tuosta Tepsin vakiokokoonpanosta? No ei nyt vielä ainakaan näillä ekoina vuosina, mutta sitten viime vuosina olisi tarkoitus, että pääsisi sinne vakiokokoonpanoon pelaamaan. Et sellainen niin kuin pelillinen taito on sellainen niin kuin kiekolla pelaaminen ja avauspelaaminen on se vahvuus ehkä, mutta fyysisyyttä lisää, niin sitten pääsee heittää miestä seinälle enemmän. No siinä, ei muuta kuin Kujasen Timo opeilla vaan eteenpäin. Kiitoksia, Miro. Kiitos.